Oi kuinka söpöjä. Mulla on sulle vinkki. Jos haluat tehdä perinteisistä kananmunaleivistä vähän juhlallisemman version, niin käytän tämmöisen muotin läpi. Aluksi siis uuniin leipää. Sitten leivästä muotilla leivän palanen. Tällä tavalla. Sen jälkeen teen munakas. Mä tein uunissa. Ja sen jälkeen munakkaasta tämmöisiä munan palasia. Ne tulee sydämen mallisia, kas näin. Sen jälkeen pieni turaus salatin kastiketta tai majoneessia päälle, niin että mitä herkkua. Maistuisko?